Tänään tulee 6 vuotta siitä, kun muutin Suomeen. Viime vuoden lähtien, jolloin tein samanlaisen videon, olen suorittanut suomen kielen YKI-testiin, joka on virallinen kielitutkinto, ja läpäisin kokeen ja sen jälkeen hain kansalaisuutta. Mä odotan nyt päätöstä, mutta se voi kestää jopa 2 vuotta, ja mä tein hakemuksen noin 6 kuukautta sitten. Haluaisin kansalaisuuden, koska Suomi tuntuu minusta kodiltani. Mä rakastan asumista täällä ja haluaisin oikeuden olla täällä pysyvästi, koska tällä hetkellä mun pitää hakea oleskeluoikeutta 5 vuoden välein ja kertoo minun tilanteestani, taloudesta, mun töistä ja niin edelleen. Ja elämä voi olla unpredictable, en tiedä suomeksi, ja tilanteet voivat muuttua, joten haluaisin sen mielen rauhan, että mulla olisi aina oikeus asua täällä. Ja mä opin vielä suomen kieltä. Se on kestänyt. Se tuntuu, että se matka ei koskaan loppu. Se on osa mun elämästä, että minä opin. I struggle. Mä jatkan koko ajan. Ei aina eteenpäin. Joskus tuntuu, että se menee taaksepäin, mutta mä yritän puhua tätä kieltä. Kiitos Suomi. Kiitos teille kaikille. Minusta olen niin tervetullut täällä. Joo, kiitos. Moi moi.